Edustaja Viitanen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, oikeudenmukaisuus on varmasti se avainsana. Ja jokainen voi sitten miettiä, että kuinka oikeudenmukaista ja reilua on korottaa työmatkoja ajavien, ensiasunnon ostajien, kirjojen, lääkkeiden verotusta. Ja hallitus ei pääse tästä yli eikä ympäri, ministeri Purra, että näiden verotusta te nostatte. Ja samaan aikaan te kevennätte suurituloisten 14 000 kuukaudessa ansaitsevien verotusta kaikkein eniten, eli teidän itsenne tuloluokan verotusta. SDP:n vaihtoehdossa pieni- ja keskituloisten palkansaajien ja eläkkeensaajien verotus on matalampaa kuin hallituksen vaihtoehdossa. Kysyn, yksi, kelpaako tämä? Ja kaksi, kysyn myös vastausta tähän alkuperäiseen kysymykseen. Kumpi ansaitsee enemmän verokevennyksiä, ministeritason tuloluokka te ministerit vai sitten se hitsaaja, rajavartija, opettaja, sairaanhoitaja, kaupan myyjä? Kumpi? Kiitoksia. Ministeri Purra, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, minä ja tämä hallitus, me alentaisimme veroja vielä huomattavasti enemmän, mikäli tämä julkisen talouden tila siihen sallisi. Veropolitiikka on kokonaisuus, ja kuten eilen jo sanoin teidän puolueen puheenjohtajalle täällä salissa, että kyllä meille kelpaisi erityisesti sen keskituloisen palkansaajan verotuksen alentaminen vielä enemmän kuin me tällä hetkellä teemme, mutta tämä julkisen talouden tila ei valitettavasti anna sille mahdollisuuksia. Meidän veropolitiikkamme kokonaisuus on hyvin maltillinen, se pysyy suurin piirtein siinä tasaisessa rivissä, ei ole sen enempää merkittäviä laskuja kuin nousujakaan. Se, että kokonaisveroaste tulee siirtymään alaspäin, johtuu pääasiassa muista kuin hallituksen aktiivisista toimenpiteistä.